No niin, tervetuloa palloilulajien fysiikkavalmennuswebinaariin lämpimästi kaikille. Meitä on tällä hetkellä meidän tietojen mukaan noin 200 ja yli 500 oli tosiaan ilmoittautunut, mutta me lähdetään nyt tässä vaiheessa tykittämään, että saadaan päivän asiat käytyä läpi. Minä olen tosiaan Koskisen Olli, esiinnyn tuolla nopeusvalmennus-nimimerkillä Instagramissa ja tässä mun vieressä on sitten Rytkösen Tuomas. Haluatko Tuomas sanoa vielä pari sanaa osallistujille? Morjesta. Lämpimästi tervetuloa myös minun puolesta. Ja tosiaan ensin käydään 3 vartin teoriaosio läpi ja sitten tuolla lopussa vastaillaan pariin eniten esiintyneen kysymykseen, mitä ilmoittautumisen yhteydessä olette meille laittanut. Ei muuta kuin pistetään homma käyntiin. Olli aloittaa. Yes. Eli ensimmäisenä haluaisin tästä vähän selventää, että miksi me lähdettiin tekemään tämmöistä yleistä palloilulajien fysiikkavalmennuswebinaaria, eikä spesifisti johonkin tiettyyn lajiin suuntautuvaa webinaaria. Me tiedetään, että lajeilla on keskenään eroja, nopeuskestävyysominaisuudet eroavat, esimerkiksi pesäpallo ja jääkiekko välillä aika radikaalisti. Jääkiekko vaatii paljon suurempia nopeuskestävyysominaisuuksia kuin pesäpallo, ja toisaalta taas joissain lajeissa sitten kestävyysvaatimukset on suurempia kuin toisessa, mutta me halutaan tänään keskittyä näihin yhtäläisyyksiin, eli palloilulajissa on keskenään kuitenkin tosi paljon samankaltaisuuksia niin voima-, nopeus- kuin kestävyysominaisuuksien kehittämisen osalta. Ja muutamat seikat, mitkä erityisesti yhdistää näitä palloilulajeja, on tietenkin lyhyiden matkojen kiihdytyskyky. Ilman sitä ei pärjätä missään palloilulajissa. Meidän pitää ehtiä pelivälineeseen, pelitilanteeseen, maalin edustalle minne ikinä, niin kaveria nopeammin. Muuten me ollaan jäljessä ja se ei ole toivottavaa. Sitten suunnanmuutoskyky, toinen tärkeä elementti. Suuntaa pitää pystyä muuttamaan tehokkaasti niin sivuttaissuunnasta eteen taakse suunnassa kuin sitten tämmöisissä tavallaan erilaisissakin tilanteissa, kun muutetaan sivuttaisliike vaikkapa ylöspäin suuntautuvaksi liikkeeksi. Nopeuskestävyysominaisuudet, niiden harjoittelu fysiikan näkökulmasta niin on aika samanlaista ja niiden rytmittäminen, eli niitä monesti kannattaa sitten vasta siellä lajikaudella kehittää, koska ne kehittyy helposti sen lajiharjoittelunkin kautta ja sitten se fysiikkaharjoittelukausi kannattaa sitten keskittyä voiman ja nopeuden kehittämiseen monesti ja kestävyyden riippuen sitä lajista, miten ne jakaantuu siinä lajianalyysin mukaisesti. Joo. Sitten tämän päivän sisältö, eli mitkä meillä on nämä palloilijan fysiikkavalmennuksen kulmakivet, niin me käydään läpi, eli mistä se palloilijan suorituskyky oikeasti koostuu. Eli katsotaan vähän äskenkin käytyjä ominaisuuksia läpi, minkälaiset aerobiset vaatimukset, minkälaisia voimantuottoaikoja meillä on siellä käytössä ja näin. Sitten tuo tehokas kiihdytys- ja suunnanmuutoskyky kakkosena siellä, mikä on tosi tärkeää, niin katsotaan siitä vähän tarkemmin, että miten me oikeasti tehdään, kun me kiihdytetään tehokkaasti ja mitä me tehdään, kun me muutetaan suuntaa, minkälaisia lihastyötapoja, voimantuottoaikoja, miten tätä on fiksua lähteä rakentamaan niin fysiikkaharjoittelun näkökulmasta läpi. Sitten yleisvoiman lajivoiman jatkumo, eli edetään aina harjoittelussa perusteista spesifimpään, niin miten se toteutetaan siinä palloilijan fysiikkavalmennuksessa fiksusti pitkällä aikajänteellä. Muutamien esimerkkien kautta käydään tämä läpi, että miten se sitten ihan konkreettisesti toteutuu ja miten se painotus etenee eri jaksojen välillä. Sitten katsotaan valmennuksen tämmöinen isompi kokonaiskuva, eli periodisointi, ja vähän kurkataan blokkiperiodisaatio, käydään läpi perustetasolla ja sitten siitä esimerkkejä, tai oikeastaan yksi esimerkki käydään tarkemmin läpi, että miten se sitten voidaan ryhmätasolla eli joukkuetasolla fiksusti toteuttaa tämä blokkiperiodisaation sovellutus. Mutta seuraavaksi katsotaan sitten, mennään vähän syvemmälle tuohon palloilijan fysiikkavalmennukseen ja Tuomas meille kertoo tuosta, että mistä se palloilijan fyysinen suorituskyky sitten oikeasti muodostuu.
No niin, jos lähdetään ensiksi sinne energiantuoton puoleen, niin välittömät energianlähteet eli fosfogeenit on kaikista tärkeimpiä ratkaisevissa pelitilanteissa. Silloin täytyy pystyä tuottamaan isolla teholla nopeasti paljon energiaa, että pystytään tekemään maksimaalisen nopeita liikesuorituksia. Fosfogeenit on kaikista nopein tapa tuottaa energiaa, mutta niistä ei riitä energiaa kuin muutaman sekunnin kestoisiin maksimaalisiin suorituksiin. Toiseksi nopein tapa, mikä on noin puolet hitaampaa tuottaa energiaa kuin fosfogeeneista, on tuottaa energiaa hiilihydraateista ilman happea. Ja nyt on aika isoja lajikohtaisia eroja, että kuinka paljon tämä rooli korostuu. Esimerkiksi jääkiekossa, missä painetaan kovia 30-45 sekunnin vaihtoja kovaa, niin korostuu aika paljonkin energian tuottaminen hiilihydraateista ilman happea, kun taas sitten vaikkapa pesäpallon, lentopallon tyylisissä lajeissa niin jää aika pieneen rooliin. Sitten kun tehdään tämmöistä keskitehosta tekemistä, niin silloin seuraavaksi nopein tapa, mikä taas on puolet hitaampaa kuin energian tuottaminen hiilihydraateista ilman happea, on tuottaa energiaa hiilihydraateista hapeen avulla. Ja tällä on suurimmassa osassa palloilulajeja hyvin merkittävää roolia tällä energiantuoton tavalla. Ja sitten kevyillä pelijaksoilla, lepo- ja palautusjaksoilla sitten vielä tästä puolet hitaampi tapa tuottaa energiaa, eli rasvojen hapettaminen on se, mikä sitten korostuu. Ja tosiaan hiilihydraateista ilman happea saa energiaa tuommoisiin 15 sekuntista 1,5 minuuttiin kestäviin maksimaalisiin suorituksiin, ja sitten taas hiilihydraateista hapeen avulla pystytään kyllä tuottaa hyvinkin pitkiin maksimaalisiin suorituksiin sitten siitä parista minuutista jopa 1,5 tuntia asti, ja rasvavarastot sitten kestää käytännössä loputtomiin. Ehkä yhteenvetona kestävyyspuolesta voisi sanoa palloilulajien osalta sen, että tarvitaan riittävä kestävyyskapasiteetti, jotta se ei ole rajoittava tekijä, mutta sen jälkeen kun on riittävä kestävyyskapasiteetti, niin sen puolen harjoittamista ei kannata liioitella, ettei se ole sitten pois nopeusvoima-ominaisuuksista, mitkä kuitenkin sitten siellä ratkaisevissa pelitilanteissa on niitä kaikkein tärkeimpiä. Käydään seuraavassa diassa vähän konkreettisemmin läpi, että mitä tuo riittävä kestävyyskapasiteetti palloilulajeissa keskimäärin tarkoittaa. Voimantuoton kehittyminen on monin osin spesifiä lihasryhmille, lihastyötavoille, liikennopeuksille, käytetyille nivelkulmille ja voimantuoton suunnille. Niinpä siinä koko laajalla lajivoimajatkumolla niin maksimivoimareservin, voimantuottonopeuden kuin näitä ja kimmoisuutta yhdistävien harjoitteiden valitsemisessa täytyy ottaa huomioon se, että nämä eri tekijät on huomioituna siellä taustalla. Sitten ylipäätänsä käydään myöhemmin tässä luennolla läpi sitä, että miten me voidaan periodisoida fysiikkaharjoittelua palloilulajeissa fiksusti pääkehityskohden ryhmittäin. Oikeastaan siellä kysymysosiossa mennään siihen, niin siihen toki vaikuttaa myös tosi paljon se, että kuinka paljon lajissa sillä tasolla, millä pelaa, niin on aikaa käyttää sille fysiikkaharjoittelulle. Et esimerkiksi pesäpalloilijoilla on joka vuosi yleensä noin 0,5 vuotta aikaa panostaa tosi paljon nousujohteeseen fysiikkaharjoitteluun, kun sitten taas toisessa ääripäässä, vaikka lentopallossa maailman huipulla, kun pyörii sarjapelit, maajoukkuepelit ja niin edelleen, niin vuoden aikaa on tosi vähän aikaa sille, että pystytään tekemään kehittävää fysiikkaharjoittelua. Sitten kun mietitään koko valmennuksen kokonaisuutta, psyykkinen, tekninen, taktinen, fyysinen valmennus ja sitten sitä mihin tarvitaan erillistä fysiikkaharjoittelua, niin on hyvä ajatella siitä näkökulmasta, että mitä se itse pelaaminen ja lajiharjoittelu kehittää jo hyvin ja mitä se ei kehitä hyvin, mihin sitä erillistä fysiikkaharjoittelua tarvitaan. Aika monissa lajeissa, palloilulajeissa nopeuskestävyys on semmoinen ominaisuus, mikä kehittyy melko hyvin
niiden lajiharjoitteiden kautta, ja tätä kautta sitä ei tarvitse erillisissä fysiikkaharjoittelussa painottaa niin paljon. Aerobisen kestävyyden puoli saa kohtuullisen hyvää harjoitustimulusta sen lajiharjoittelun kautta, mutta suurimmassa osassa pallolulajeissa vaatimukset aerobiselle kestävyyskunnolle on kuitenkin sen verran kovat, että se tarvitsee myös erillistä fysiikkaharjoittelua, jotta sitten saadaan optimoitua lajisuorituskykyä. Mutta sitten maksimivoima ja nopeusvoima-ominaisuudet on niitä, mitkä vaatii kaikista eniten erillistä panostusta, jotta ne saadaan niin korkealle tasolle, tai saadaan optimoitua suorituskykyä maksimivoiman osalta riittävälle tasolle, ja koskaan ei voi olla liian nopea, eli nopeutta on hyvä kehittää aina. Mennään sitten niihin konkreettisiin arvoihin, mitä lupailin. Vaihtelee aika paljon pallolulajeittain hapenoton tarve, eli jossain lentopallossa on huomattavasti pienempää, monesti joku 50 milliä per kilo per minuutti, eli jos mietitään joku konkreettinen esimerkki, mihin sitä voi verrata, niin joku noin 2800 metri Cooperi riittää, kun taas sitten jossain jalkapallon maailman huipulla keskikenttäpelaajalla tarvitaan jopa 70 milliä per kilo per minuutti, milloin sitten mennään jo tuonne 3600-3700 metrin Cooperin tuloksiin. Mutta suurimmassa osassa pallolulajeja niin voidaan sanoa, että vaihteluväli on tuolta jostain 50-65 milliin per kilo per minuutti, jolloin puhutaan semmoisesta suurin piirtein 2800-3400 metristä, jos verrataan niin kuin Cooperin testin tuloksiin. Ja jotta siellä on riittävä se pitkäaikainen hiilihydraattiaineenvaihdunnan teho ja sitten riittävä rasva-aineenvaihdunnan teho, jotta sitten niillä keskiraskailla ja kevyillä kuormituspätkillä sekä sitten palautusten aikaa, niin kuin jossain jääkiekon vaihtopenkillä, palaudutaan mahdollisimman hyvin. Jos hyvä saada kehitettyä sitä kestävyysprofiilia semmoiseen suuntaan, että anaerobinen kynnys olisi noin 80% ja aerobinen kynnys noin 70% maksimaalisesta hapenottokyvystä. Tähän päästään monesti semmoisella järkevällä yhdistelmäharjoittelulla, mitä tänään myöhemmin käydään periodisaatio-osiossa läpi. Mihinkään kestävyysurheilijoiden 90% anaerobinen kynnys, 80% aerobinen kynnys, niin ei ole järkevää tavoitella, koska se sitten vaatii jo niin paljon panostusta kestävyysominaisuuksiin, että se on sitten poissa voima- ja nopeuspuolelta. Ja niin kuin jo aiemmassa diassa sanoin, niin kestävyys on palloluleessa semmoinen, että se täytyy olla riittävällä tasolla, mutta sen jälkeen sen ylimenevästä kapasiteetista tällä puolella ei yleensä ole hyötyä. Sitten jos mennään niihin voimantuottoaikoihin ihan konkreettisesti, niin lajit sisältää kiihdytyksiä, isompien kenttien lajit, varsinkin niin kuin jalkapallo, jääpallo, täysvauhtista etenemistä ja kaikki lajit paljon suunnanmuutoksia. Silloin kun me kiihdytetään juosten, niin voimantuottoaika on noin 140-200 millisekuntia ekoilla askeleilla ja sitten täysvauhtisessa juoksussa 100-140 millisekuntia. Eli tarvitaan kyllä maksimivoimareserviä taustalle kohtuullisen paljon, mutta voimantuottonopeus korostuu tosi paljon enemmän. Sitten taas suunnanmuutoksissa voimantuottoaikaa on huomattavasti enemmän, 200-400 millisekuntia. Ja tällöin maksimivoiman rooli korostuu paljon enemmän ja kohtuullisilla voimantuottonopeusominaisuuksilla saadaan tosi iso osa omasta maksimivoimareservistä käyttöön. Konsentrisesti, eli kun aktiiviset lihakset lyhenee ja isometrisesti, milloin lihasjännekompleksien pituus ei muutu, pystytään tuottamaan maksimivoima noin 0,5–3 sekunnissa, riippuen lihasryhmästä, perimästä, harjoitustaustasta. Niinpä voimantuottonopeus on kuitenkin tärkeä ominaisuus myös näissä suunnanmuutoksissa. Voimantuottosuuntia on hyvä harjoittaa yleisvoiman lajivoiman jatkumolla monipuolisesti pallolulajeissa. Kiihdyttäessä korostuu eteen taakse suuntainen horisontaalinen voimantuotto, mistä Olli puhuu myöhemmin enemmän. Suunnanmuutoksissa korostuu monesti
sivusuuntainen eli lateraalinen voimantuotto ja sitten koripallon, lentopallon tyylisissä lajeissa täytyy ponnistaja tuottaa vertikaalisesti eli pystysuuntaan paljon voimaa ja myös ihan täysvauhtisessa juoksussa tarvitaan kohtuullisen paljon vertikaalista voimantuottoa, niin kuin Olli myöhemmin avaa tarkemmin. Sitten termit suhteellinen tehontuotto ja absoluuttinen tehontuotto on hyvä ymmärtää, kun puhutaan palloilulajeista. Palloilulajeissa rajoitetussa voimantuottoajassa, eli lyhyemmässä voimantuottoajassa kuin missä maksimivoima ehditään tuottaa, niin mitä enemmän siinä ajassa pystyy tuottamaan voimaa oikeaan suuntaan suhteutettuna omaan kehon painoon, sitä nopeammin pystyy etenemään kentällä erilaisissa tilanteissa. Ja tätä ominaisuutta kutsutaan suhteelliseksi tehontuotoksi. Tehohan on voima kertaa nopeus, eli voiman ja nopeuden tulo. Mutta sitten joissain palloilulajeissa, niin kuin rugbyssa, amerikkalaisessa jalkapallossa, jossain määrin jääkiekossa, täytyy liikutella rajoitetussa voimantuottoajoissa vastustajaa. Ja tällöin se absoluuttinen tehontuotto, eli ihan raaka voima kertaa nopeus, on se, mikä ratkaisee. Ja jos suhteellisen ja absoluuttisen tehontuoton harjoittelueroja haluaa miettiä, niin molemmissa on tärkeää maksimoida liikehermoston kyky käskyttää maksimaalisesti ja suurella impulssitiheydellä lihaksia sekä tuki- ja sidekudosten kyky välittää voimaa hyvin, mutta sitten lihasmassan maksimointi niin, että voimantuotto-nopeusominaisuudet eivät heikkene, korostuu absoluuttisessa tehontuotossa enemmän kuin suhteellisessa tehontuotossa, mutta suhteellisen tehontuoton lajeissakin maksimivoimaa kuin lihasmassaa kannattaa yleensä hankkia melko paljon tärkeimpiin lihasryhmiin, mitä siinä lajissa tarvitaan. Eli palloilulajeissa monesti jalkojen lihasryhmiin, mutta sitten lihasryhmiin, mitkä ei ole lajissa niin tärkeitä, ei kannata hommata turhaa painoa, mikä sitten vastustaa sitä oman kehon liikuttelua. Olli jatkaa sitten kiihdytysjuoksemisen parissa tästä. No niin, kiihdytysjuoksu. Tuomas tuolla mainitsikin jo lyhyesti kiihdytysjuoksusta. Pureudutaan siihen vähän tarkemmin, että teille jäisi hyvä kokonaiskuva. Tämä on kuitenkin tämmöisenä yksittäisenä ominaisuuksena, elementtinä ja ominaisuutena yksi tosi tärkeä joukkuelajeissa. Ja no, lähdetään ensin siinä, että mihin suuntaan me tuotetaan voimaa, kun me kiihdytetään. Niin sehän on horisontaalinen komponentti sitä voimantuotosta, joka on selkeästi merkittävin tuossa ensimmäisellä askelilla. Eli kun verrataan taas maksimivaiheeseen, jossa alkaa korostua sitten ja korostuu vahvasti vertikaalinen eli pystysuuntainen komponentti. Eli se tulee huomioida myös sitten ominaisuusharjoittelussa, jota me tehdään kiihdytysjuoksemisen tueksi. Ja se, jos lähdetään ihan ensimmäistä askelista liikkeelle, sitä voimantuottoaikaa tai kontaktiaika maan kanssa on noin, jolla on mahdollista tuottaa voimaa, niin on noin 200 millisekuntia. Ja sitten se siitä maksimijuoksuvaiheeseen siirryttäessä niin muuntuu noin 100 millisekuntia eli 1/10. Ja se, minkä takia tuossa Tuomas mainittikin jo, että maksimivoima on kuitenkin myös maksimijuoksun ja kiihdytysjuoksunkin kannalta tärkeä ominaisuus, niin täällä juoksun aikana syntyy tosiaan tosi kovia törmäysvoimia, eli 4-5 kertaa kehonpainon suuruisia törmäysvoimia. Joten ihan siitäkin näkökulmasta niin siellä on hyvä olla riittävät pidot, koska itseämmehän me siinä liikutellaan. Huippupikajuoksijoita, jos katsotaan, niin tuo kiihdytysvaihe kestää 30-50 metriä, mutta se ei enää tarkoita, että koko ton ajan se horisontaalikomponentti olisi se määräävä, vaan itse asiassa se nimenomaan pallolajin näkökulmasta ne 10-15 ensimmäistä metriä, niin se horisontaalikomponentti on se, mikä siellä eniten laulaa, tuotetaan voimaa, työnnetään itseämme eteenpäin ja sen jälkeen se alkaa siirtyä, ottaa enemmän valtaa se vertikaalikomponentti, mutta se ei tarkoita, että kiihdyttäminen vielä loppuisi, vaan se voi kyllä sitten jatkua sinne vielä 30 metriin tai jopa 50 metrinkin asti. Ja sitten kun meillä on täällä eri lajeista ihmisiä, niin jäälajeissahan tämä homma kääntyy pikkasen päälailleen, eli siinä meillä
ne kiihdytysaskeleet onkin lyhyempiä kuin se maksimivauhtinen eteneminen, eli jääkiekossa, jääpallossa, siellä kun lähdetään tikkaamaan sitä vauhtia, niin se on noin 150 millisekuntista alkaa ne ekat askeleet, ja sitten kun me saadaan itsemme kiihdytettyä lähemmäs maksimivauhtia, niin siinä liukuvaiheessa sitten niin se on noin 3–3,5 kymmenystä se voimantuottoaika. Eli taas kerran niin siellä sitten siinä liukuvaihetta ja sitä ajatellen jääkiekon liikkumista maksiminopeudella, niin siellä pystytään taas hyödyntämään entistä suurempi osa siitä meidän maksimivoiman reservistä verrattuna pikajuoksuun. Ja tosiaan, kun lähdetään kiihdyttämään, niin parin ensimmäisen askeleen ajan niin meidän kehon painopiste on askelkontaktia edellä, eli me selvästi nojataan eteenpäin, ja tämän jälkeen se sitten siirtyy askelkontaktin taakse. Ja myös tämä suhde, että kuinka paljon meillä on sitä askelkontaktista jarruttavaa ja kuinka paljon työntävää, muuttuu tosi paljon sinä aikana, kun me kiihdytetään. Eli ensimmäiset askeleet on tosiaan sen lisäksi, että ne on niin kuin kestoltaan pidempiä, niin niissä on myös suurempi osuus selvästi työntävää, eli jopa tuonne 87% sitä kontaktista on sitä työntävää, eli me pystytään konsentrisesti tai eksentrisk-konsentrisen venymis-lyhennymissykluksen avulla tavallaan tuottamaan sitä voimaa. Eli tässäkin sitten korostuu, että jos miettii, että 200 millisekuntista noin 80 tai yli 80% voi olla sitä työntävää, niin silloinhan siellä se voimantarve, suurempi osa maksimivoimasta on taas paljon relevantimpaa kuin taas sitten, kun siirrytään nopeeseen maksimijuoksuun, jossa se kontakti lyhenee ja suurempi osa tai vähemmän siitä kontaktista on työntävää, niin sitten sen täytyy olla se voimantuoto myös reaktiivisempaa ja suuntautua enemmän vertikaalisesti. Ja tuossa kohta meille tulee hyvä liikekehittelyesimerkki horisontaalisuuntaan eli vaakasuuntaan, mutta mä haluan tässä vaiheessa ottaa nyt sitten yhden esimerkin, että miten me voitaisiin sitten maksimijuoksun näkökulmasta kehittää sitä vertikaalikomponenttia, niin sinnehän tietenkin maksimivon päässä ihan kyykyt, maastavedot, rinnallevedot on hyviä harjoitteita, ja sitten kun me edetään kohti nopeuspäätä, niin siellä tulee eri suuruiset ballistiset kyykkyhypyt, jotka voidaan aloittaa aika suurillakin kuormilla, noin 30% kehon painosta suurilla kuormilla. Ehkä siihen väliin vielä vähän menin tuossa tehoalueen ohi, eli sinne vielä maksimivoima ja ballististen hyppyjen väliin tulisi tietenkin tämä optimitehoalue, eli noin 60–30% kuormilla ihan tehoharjoittelua, ja siinähän meidän kannattaa sitten mastuskumeja hyödyntää. Ja niin siellä voidaan hyödyntää samoja liikkeitä kuin maksimivoiman harjoittelussakin, kyykkyä, maastavetoa, niiden variaatioita. Toki siirrytään myös yhden jalan tekemiseen, koska se on liikkumisessa siinä lajissa sitten se lajispesifimpi tapa. Ja sitten lopulta niin meillä on erilaiset plyometriset harjoitteet, kuten pudotushypyt ja jopa ihan ääripäässä sitten niin pudotushypyt avustettuna, että saadaan vielä sitä kontaktia lyhennettyä, eli päästään vielä lähemmäksi niitä juoksun kontaktiaikoja. Ja sitten tietenkin lajipuolelta niin ihan sitten se juokseminen, mutta siitä tulee vähän parempi esimerkki tuossa sitten yleisvoima lajivoiman jatkumo diassa. Mutta seuraavaksi päästään Tuomaksen taas takaisin kehiin, ja Tuomas tulee puhumaan meille suunnanmuutoskyvystä. Kyllä, eli suunnanmuutoksissa ja suorassa juoksemisessa on tosi paljon merkittäviä eroja, mitkä on tärkeää huomioida, kun suunnitellaan pallolulajeja ja fysiikkaharjoittelua. Ensinnäkin jos mietitään kontaktivaihetta, niin suorassa juoksussa liikutaan aika ylänivelkulmilla. Polven ja lonkan kulmat on vain suorasta noin 30 asteen koukistukseen, eli mennään sillä tosi yläkulmilla, kun sitten taas suunnanmuutoksissa käydään vähintään keskinivelkulmilla tai vaikkapa jossain pesäpallon ulkopelissä, niin todella syvilläkin nivelkulmilla. Eli siellä sitten täytyy koko sitä yleisvoiman lajivoiman jatkumoa rakentaa maksimivoimareserviä ja voimantuottonopeutta niin, että siellä on nämä syvemmät nivelkulmat kanssa huomioituna. Pelkillä 1/4 ja puolikyykyillä ei pärjätä, mutta kyllä niitä rakenteellisiin adaptaatioihin tarvitaan sopiva määrä suoraakin juoksua ajatellen. Sitten tuo on merkittävä ero, että sitä voimantuottoaikaa on todella paljon enemmän
on se 2-40 eikä 1-20. Ja silloin maksimivoiman rooli itsessään korostuu jo huomattavan paljon enemmän. Ja sitten varsinkin riittävän hyvän nopeusvoimaharjoittelun kautta, kun saadaan sinne sitä voimantuottonopeutta, niin sitä maksimivoimareserviä pystytään hyödyntämään tosi paljon suurempia määriä kuin mitä suorassa juoksemisessa. Jos heitetään muutamia tämmöisiä konkreettisia viitearvoja, niin esimerkiksi syväkyykyn kehittämisestä tuonne 2-2,2 kertaa kehonpainon asti on hyötyä. Yhden jalan lantion noston kehittämisestä tuonne noin 1,2 kertaa kehonpainon asti on hyötyä. Tai jos liiketekniikat on kunnossa ja vähän monimutkaisemmat liikkeet onnistuu kanssa, niin rinnallavedon kehittämisestä jonnekin 1,5 kertaa kehonpainon asti hyötyä. On muuten suoraankin juoksuun siitä hyötyä suurin piirtein sinne asti. Sitten suorassa juoksussa tosiaan, niin kuin Olli sanoi, niin tuo eteen taakse suuntainen, eli horisontaalinen ja pystysuuntainen, eli vertikaalinen voimantuotto korostuu, mutta sitten suunnanmuutoksessa tarvitaan paljon sivuttaissuuntaista, eli lateraalista voimantuottoa sekä suoraan sivuttaen että vinottain sivuttaen, eli diagonaalisuuntaan. Ja niinpä sitäkin taas täytyy harjoittaa koko yleisvoiman lajivoiman jatkumolla, että siellä on toisaalta maksimivoima päässä mukana sen tyylisiä liikkeitä kuin sivuaskelkyykky, raskaiden kelkkojen vetäminen sivuaskelin, penkille nousua sivuaskeleilla sisään ja sitten taas toisaalta nopeuspäässä erilaisia sivuttaisloikkia, luisteluloikkia, kevyiden kelkkojen vetoa sivuaskelilla ja niin edelleen. Sitten suunnanmuutosten tekeminen on jatkuvaa jarruttamista ja kiihdyttämistä. Ja vaikka molemmissa venymis-lyhenemissyklus toimii, niin jarrutustyö tehdään eksentrisesti, eli aktiiviset lihakset pitenee ja suunnanmuutoksessa korostuu etenkin polven ojentajien, eli nelipäisten reisilihasten tekemä eksentrinen lihastyö, mutta toki tarvitaan myös sitten lonkaojentajien, pakaroiden, isojen lähänteen lihasten takareisien jarrutustyötä ja sitten kansankielellä nilkaojentajien, eli plantaarifleksoreiden leveän kantalihaksen, kaksoskantalihaksen jarrutustyötä. Ja katsotaan tuossa seuraavassa diassa esimerkki, että minkälaisilla harjoitteilla esimerkiksi voidaan polvenojentajien ja yhdistetyn polven- ja lonkaojennusliikkeet, eli tämmöistä nelipäinen reisilihas, pakara, iso lähentäjälihas yhdistelmän, mikä on isossa roolissa sitten näissä suunnanmuutoksien jarrutustyössä, niin miten sitä eksentristä voimantuottoa voidaan kehittää. Silloin kun me tuotetaan konsentrisesti voimaa, niin ainoastaan supistuvat proteiinirakenteet tuottaa voimaa, mutta silloin kun me tuotetaan eksentrisesti voimaa, niin supistuvien proteiinirakenteiden lisäksi venytystä vastustavat rakenteet tuottaa voimaa, ja eksentrisesti pystytään tuottamaan noin 20-50% enemmän voimaa kuin konsentrisesti. Niin jos me ei aina treenataan vaan eksentris-konsentrisesti niin, että konsentriset kuormat rajoittaa kuormaa, mitä pystytään käyttämään, niin tämä eksentrinen voimantuotto ei koskaan kehity maksimaalisesti. Ja eksentrinen harjoittelu aiheuttaa eksentriselle harjoittelulle spesifejä adaptaatioita hermolihasjärjestelmässä. Se opettaa liikehermostoa käskyttämään supistuskoneistoa maksimaalisesti myös eksentrisessä lihastyössä. Saadaan vahvistettua näitä venytystä vastustavia rakenteita ja saadaan myös lihasarkkitehtuuria muutettua niin, että niillä pidemmillä lihaspituuksilla pystytään tuottamaan paremmin voimaa, niin että siellä on enemmän supistuvia proteiinirakenteita päällekkäin. Sitten katsotaan seuraavaksi eksentrinen esimerkki. Eli tässä ensin näette eksentristä yhden jalan jalkaprässiä, eli kuormat tosiaan on laskuvaiheen perusteella, eli jos tehtäisiin vaikka 3 kertaa 5 varaa 2 3 minuutin palautuksella, niin semmoinen kuorma, millä jaksaisi just tehdä 7 hallittua laskua. Silloinkin jää 5 se varaa 2. Ja tässä on sitten eksentrinen yhden jalan kyykky mitissä. Ja tässä nähdään sitten eksentristä polvenkoukistusta, mikä on sitten varsinkin täysvauhtisen juoksuun äärimmäisen tärkeä harjoite, että se lentovaiheen puolivälissä pystyy sitten absorboimaan takareidet paljon energiaa eksentrisesti. Siirrytään seuraavaksi sitten yleisvoiman lajivoiman jatkumon läpikäyntiin. Ja horisontaalivoimaan tuottoon liittyvä esimerkki siinä myös.
päästetään Olli takaisin vauhtiin. No niin. Joo, tästä tulikin mainittua jo nopeasti. Eli tämä liittyy pitkälti, taitaa olla Tuomaksen alun perin luoma tämä käsite, joka on nyt kenties Tuomaksen luoma käsite, mutta on ollut meillä paljon käytössä. Ja käytännössä tällä tarkoitetaan siis sitä, miten sitä harjoittelua suunnitellaan liikemalli tai liikesuunta kohtaisesti niin yleisestä kohti spesifiä, niin me puhutaan tämmöistä yleisvoimalajivoiman jatkumosta. Ja progressoidaan siis harjoittelua asteittain, lähdetään sieltä perustekemisestä. Ne voi tässä palloilulajien tapauksessa olla vaikka ihan näitä kahden raajan eli bilateraalisia variaatioita perusvoimailuliikkeistä. Siellä voi olla takakyykkyjä, maastavetoja, lantion nostoja. Ja sitten tästä pikkuhiljaa lähdetään painotusta siirtämään siinä harjoittelussa kohti lajinomaisempaa. Eli tämä ei tarkoita tämä yleisvoimalajivoima jatkumo sitä, että me siirryttäisiin aina vaan 100% liikevarjoitusta toiseen, ja kun edetään voimasta kohti nopeusvoimaa, ei tarkoita sitä, että voima loppuisi kuin seinään ja alettaisiin tehdä yhtäkkiä pelkkää nopeutta. Ei, vaan se tarkoittaa sitä, että se painopiste pikkuhiljaa siirtyy sieltä voiman kautta. Jossain vaiheessa voi olla noin puolet ja puolet. Ensin voi olla noin vaikka 80% puhdasta voimaharjoittelua ja 20% nopeusvoimaa. Sitten voi olla jossain vaiheessa 50% maksimivoimaharjoittelua ja 50% nopeusvoimaa. Ja sitten kun me edetään sitä lajikautta kohti, niin sitten loppupäässä niin painotetaankin noin 80% nopeusvoimaa, lajivoimaa, pikavoimaa, nopeusvoimaa eri lajeja ja vaan 20% ylläpitävästi sitä maksimivoimaa. Ja tämä täytyy tietenkin aina rakentaa liikesuuntakohtaisesti, niin kuin sanoinkin, eli myös lajin sisällä ja vaikkapa juoksusuoritteen sisällä tämä voi tarkoittaa eri lihasryhmien osalta vähän eri asioita. Eli tässä nyt on esitelty takaketjun pakaroiden ja takareisien tämmöistä lonkanojennusvoittoista työskentelyä horisontaalisuuntaan tässä meidän esimerkissä, mutta totta kai tämä pitää rakentaa myös muille lihasryhmille sitten ja muille voimantuottosuunnille myös niin omalla tavallaan. Että tässä on vain yksi osa tätä koko isompaa jatkumoa, ja tämä etenisi tämä meidän jatkumo siten, että me aloitettaisiin 2 jalan lantionnostolla eli hip thrustilla, sitten siirryttäisiin 1 jalan hip thrustiin, jonka jälkeen tulisi mukaan raskaat kelkantyönnöt. Näitähän voi tutkimusten mukaan niistä hyötyä jopa tuonne noin 80% kehonpainosta suurisiin kuormiin asti, niin sieltä voidaan aloittaa tämä progressio tässä kelkan työntö kautta veto-osastolla. Se on sitten vähän makuasia, että missä vaiheessa siirtyy kelkan työntämisestä kelkan vetoon, mutta ehkä tämmöinen omakohtainen kokemus on, että siinä noin 30% kehonpainosta tuntumissa, niin se alkaa olla hallittavissa se kelkan vetominen, eikä välineetkään mene sitten rikki. Sieltä sitten kevyemmän kelkanvetojen kautta kohti sitä kuormittamatonta pikajuoksua. Ja katsotaan tästä loppupäästä, yleisvoimalajin loppupäästä sitten yksi esimerkki tässä, että miltä se voisi sitten se tekeminen näyttää. Keskirahdissa kelkan työntö on. Valmentaja tsemppasi asianmukaisesti kevyempää kelkan vetoa ja viimeisenä sitten kuormittamatonta pikajuoksua. Tähän meillä on toki vielä olisi sitten jatkumo vieläkin pidemmälle, että me voitaisiin tehdä myös avustettua pikajuoksemusta ja myös atletiikan valmennettavilla ollaan sitäkin teetetty. Eli siellä on jonkinlainen vetolaitteisto, joka sitten laittaa sut juoksemaan noin 100-203% sun omasta maksimivauhdista, mutta se ei ehkä kuulu niinkään näihin pallonlajeihin, mutta hyvä mainita tässä yhteydessä myös. Eli vielä tämmöinen kiteytys, niin muistakaa, ei lueta ihan niin kuin tuosta paperista, että se etenee näin se homma, miten tuohon on kirjoitettu, vaan muistetaan, että tämä tarkoittaa painotuksen siirtymistä yleisemmästä kohti spesifimpää, mutta yleinen ei kokonaan häviä sieltä, vaan sitä maksimivoimaakin pitää muistaa. Nopeusvoimakausilla sitten pitää yllä. On se lähti uudestaan. Sitten
tämä äskeinen teema linkittyy vahvasti jo tähän blokkiperiodisaatioon. Eli blokkiperiodisaatiolla tarkoitetaan sitä, että me keskitytään yhdellä harjoitusjaksolla, eli harjoitusblokilla, aina 1 tai 2 ominaisuuden kehittämiseen kerrallaan, ja tällöin muut ominaisuudet on sitten ylläpidossa ihan rehellisesti. Niille valitaan semmoinen volyymi niille ylläpidettäville ominaisuuksille, millä ne pysyy yllä, mutta niitä ei ole tarkoitus suoranaisesti kehittää. Sehän ei toki haittaa, jos ne pikkasen kehittyy, mutta se pääpaino pitää olla siellä kehitettävissä ominaisuuksissa. Ja tässä meillä on esimerkki, tämmöinen ihan palikkamalli, koska blokkiperiodisaatio, miksikäs ei. Meillä on siellä nuo siniset pylväät kuvastaa nyt suorituskykyä kussakin ominaisuudessa. Eli siellä on nopeus, voima ja kestävyys. Ei nyt mennä siihen, että mitä vielä niiden alalajeja on, mutta ajatellaan vaikka, että tuo on sitten aerobinen kestävyyspalkki tuolla oikealla. Ja jos me tästä haluttaisiin lähteä tekemään blokkiperiodisaation keinoin, sitten viemään tätä suorituskykyä eteenpäin, niin me tehdään lajianalyysiin pohjautuen ja sen perusteella löydettyjen kuntotestipatteristojen avustalla semmoinen analyysi, että voimaa kannattaisi tässä nyt ensimmäisenä lähteä kehittämään, että se on selkeästi vaikkapa se heikoin lenkki tässä tämän kaverin suorituskyvyssä, niin me päätettäisiin aloittaa voimablokki. Eli me lähdettäisiin systemaattisesti viemään voimaharjoittelua maksimivoimatasoja ylöspäin, eli suunnattaisiin suurin osa harjoitusvolyymista sinne ja pidettäisiin vaan tässä vaiheessa nopeus- ja kestävyysominaisuuksia ylläpidossa. Myöhemmin tuossa meille selviää, että meillä on jossain tilanteessa mahdollista tietyn tasoisilla tehdä samanaikaisesti myös voima- ja kestävyyden viemistä eteenpäin, mutta tässä ihan yksinkertaisuuden nimissä niin otetaan puhdas voimablokki ja kestävyys ja nopeus ovat ylläpidossa. No, saadaan onnistuneesti voimablokki tehtyä. Ehkä vielä semmoinen tästä voimablokista tai blokkiperiodisesta ylipäätään hyvä mainita, että nämä ei ole sama asia kuin tämmöiset mesosyklit, eli muutaman viikon mittaiset harjoittelujaksot, vaan voimablokki voi kestää, jos meillä on siihen aikaa enemmän käytettävissä, se voi kestää parikin kuukautta tai enemmän, että se ei ole sidottu, se ei ole suoraan se yksi harjoitussykli, vaan voimablokki voidaan sitten jakaa vielä useampaan mesosykliin sen sisällä. Mutta joo, voimablokki saadaan tehtyä. Sitten me päätetään, kun voima on tuolla uudella kohonneella tasollaan, niin päätetään aloittaa nopeusblokki, ja silloin voima siirtyykin ylläpitoon, ja kestävyys edelleen pysyy ylläpidossa. Ja se on tässä se on erityisen tärkeää nimenomaan, kun me lähdetään nopeutta kehittämään, niin varsinkin tämä konsentrinen voimantuottonopeus on tuolle kestävyysharjoittelulle hyvin herkkä, eli tuo kestävyysharjoittelu aiheuttaa kohtalaisenakin määrin aika voimakasta interferenssiä, eli estovaikutusta sille voimantuottonopeuden kehittämiselle. Se ei kuitenkaan estä sitä, että me ei voitaisiin saman aikaan, kun me tehdään kestävyysharjoittelua, niin kehittää muita nopeuteen ja nopeusvoimaan liittyviä elementtejä, kuten tuki- ja sidekudosten adaptaatioita, niiden kykyä varastoida elastista energiaa. Ja näin, niitä voidaan tehdä kyllä samanaikaisesti tuolla kestävyyden kanssa, mutta se konsentrinen, ihan tämmöinen räjähtävänä voimana ajateltava voimantuotto-ominaisuus, kun lihas aktiivisesti lyhenee niin mahdollisimman nopeasti, niin sitä ei pystytä samanaikaisesti fiksusti toteuttamaan. Noin, nopeusblokki, sillä saadaan nyt tässä tapauksessa hämmentävästi juuri täsmälleen samanlaiset prosentuaaliset kehitykset kuin tuossa voimablokilla. Tämän jälkeen me sitten voitaisiin tehdä uutta analyysiä ja miettiä, että mikä meidän seuraava kehityskohde on. Se voi mennä joko kestävyyteen, tai sitten jos meillä kestävyys olisikin jo riittävällä tasolla, me voitaisiin viedä voimaa ja nopeutta sitten eteenpäin. Tai voisi tulla se nopeuskestävyys tässä vaiheessa, jos lajikausi olisi lähellä ja pistettäisiin nämä kaikki sitten ylläpitoon. Tässäpä blokkiperiodisaatio teoriatasolla, siitä tulee vielä kohta sitten käytännön esimerkkejä meille. Mä päästän Tuomaksen tekemään yhteenvedon tästä päivän teemoista. No niin, vedetään palloilua ja fysiikkaharjoittelun suurempia linjoja yhteen tässä välissä. Eli tosi tärkeää ymmärtää biomekaanisesta ja kuormitusfysiologisesta lajianalyysistä ne oman lajin energiantuoton tarpeet.
kuinka pitkiä työjaksoja tehdään milläkin tehoilla ja kuinka pitkiä keskiraskaan, kevyen tai täyslevojaksoja tulee siihen väliin, niin ymmärretään, miten sitä aerobista ja anaerobista energiantuottokoneistoa täytyy siellä saada kehitettyä, jotta saadaan sitten optimoitua energiatuoton puolelta lajisuorituskykyä. Sitten sieltä voimantuoton puolelta on tosi tärkeää ymmärtää ne omassa lajissa tärkeät lihasryhmät, lihastyötavat, nivelkulmat, miltä tuotetaan voimaa, voimantuottosuunnat ja yhtenä tärkeimmistä, kuinka paljon missäkin lajisuoritteen vaiheessa on voimantuottoaikaa, jotta ymmärretään, minkälaiset tarpeet siellä on maksimivoimareserville, voimantuottonopeudelle. Sitten nopeuskestävyydestä on tärkeää ymmärtää se, että nopeuskestävyyden pohjaominaisuuksia ovat aerobinen kestävyys ja sitten nopeusvoimaominaisuudet. Eli ne on, mitä voidaan rakentaa pitkäjänteisellä harjoittelulla kuukaudesta ja vuodesta toiseen korkeammalle tasolle nopeusvoiman taustalla, maksimivoimareservi, voimantuottonopeus ja monessa palloilulaji liikesuoritteessa myös kimmoisuus, eli kudosten kyky varastoida ja vapauttaa elastista energiaa, maksimivoiman taustalla lihasten poikkipinta-ala, liikehermoston kyky käskyttää lihaksia ja tuki- ja sidekudosten kyky välittää voimaa. Sen hetkisiin pohjaominaisuuksiin, eli voimantuotto-ominaisuuksiin ja aerobisiin kestävyysominaisuuksiin, nopeuskestävyys pystytään maksimoimaan noin 1-2 kuukaudessa. Tällainen voimakas anaerobinen nopeuskestävyysharjoittelu aiheuttaa estovaikutusta nopeuden kehittymiselle ja valmiiksi vahvoilla urheilijoilla myös maksimivoiman kehittymiselle. Lisäksi tämmöinen metabolisesti voimakkaasti kuormittava nopeuskestävyysharjoittelu on iso tärsky aina kehon isoille säätelyjärjestelmille, niin kuin autonomisen hermoston tasapainolle. Niinpä sen harjoittelua ei kannata liioitella eikä tehdä liikaa, tehdä silloin kun tarvitsee. Ja tosi monissa lajeissa off-seasonilla ei tarvitse ollenkaan keskittyä erikseen nopeuskestävyyteen, vaan se tulee runkosarjan alussa sitten pelejen kautta. Mutta niissä palloilulajeissa, missä sitten tämmöinen energian tuottaminen hiilihydraateista ilman happea korostuu enemmän, niin siinä voi olla lyhyt tämmöinen jakso, milloin sitten aerobinen kestävyys, maksimivoima ja nopeusvoima on ylläpidossa ja keskitytään enemmän nopeuskestävyysominaisuuksien kehittämiseen. Sitten tosi tärkeä asia ymmärtää kaikessa fysiikkaharjoittelussa on se, että ainoastaan nousujohteisuus kehittää. Täytyy altistaa keho semmoisille ympäristötekijöille, että sen täytyy pystyä selviytymään paremmin kuin ennen. Muuten biologisella organismilla ei ole syytä adaptoitua niin, että se kykenee parempiin suorituksiin jatkossa. Kun puhutaan maksimivoiman kehittämisessä, niin kuorman lisääminen ja määrän lisääminen on ne työkalut, millä me voidaan rakentaa sitä nousujohteisuutta. Tuommoisessa hermostollisessa maksimivoimatyylisessä harjoittelussa korostuu enempi kuorma kohtuullisella määrällä ja sitten taas kun haetaan enempi poikkipinta-alan kautta, lihasmassan kautta adaptaatiota, niin korostuu sitten se, että sitä määrääkin on hieman runsaammin ja kuormaakin sitten toki tarvii kasvattaa, koska lihaskasvua ajavat sekä mekaanisen kuormituksen voimakkuus että mekaanisen kuormituksen määrä. Jos tähän heittää konkretiaa, niin aika monille palloilijoille tasosta riippuen niin perusvoimaharjoittelu on semmoisia 4-18 sarjoja ja toistomäärät per viikko per lihasryhmä jostain 80 noin 140 ja sitten taas tuolla enemmän kun painotetaan maksimaalista hermostollista käskytyskykyä ja tuki- ja sidekudosten voimanvälityskykyä, niin sitten tuommoinen 40-80 toistoon per lihasryhmä viikossa ja sitten niissä isoissa kuormissa enemmän painotus ja niiden kasvatuksessa. Sitten sinne poikkipinta-alan puolelle toimii paremmin tämmöinen yhdistetty kuorma- ja määräprogressio. Nopeusvoimaharjoittelussa taas korostuu se, että saadaan kehitettyä liikennopeutta, tehon tuottoa, voima kertaa nopeus. Ja monesti kohtuulliset määrät hyvällä laadulla korostuu nopeusvoimaharjoittelussa, mutta kyllä
esimerkiksi plyometrisessä harjoittelussa, kun haetaan tuki- ja sidekudosadaptaatioita, niin myös määräprogressio on oiva työkalu. Tässä jos heitetään jotain konkretiaa, niin räjähtävän nopeusvoimaharjoittelussa siellä jossain 40–100 toistoon per lihasryhmä viikossa on monesti aika hyvä määrä, kun kehitetään sitä puolta. Ja sitten taas plyometrian puolella riippuu tosi paljon siitä harjoitustaustasta ja tasosta, niin muutamasta 10 kovatehoisesta kontaktista jopa muutaman 100 kovatehoisen kontaktiin. Kestävyysharjoittelussa sitten, peruskestävyysharjoittelussa korostuu lyhyellä aikajänteellä se määräprogressio enemmän, vaikka pitkällä aikajänteellä sitä keskitehoakin pyritään kasvattamaan ja sitten aerobisessa tehoharjoittelussa, vauhtikestävyys, maksimikestävyysharjoittelussa, niin sitten korostuu enemmän se keskitehon kasvatus, mutta myös määräprogressiota voidaan tuloksekkaasti käyttää osana nousujohteisuuden rakentamista. Ja mainittakoon tässä vaiheessa, että keskipitkällä aikavälillä niin noin 1/3 kehittävän harjoittelun määrästä riittää ominaisuuksien ylläpitoon ja monesti hieman vähempikin, niin tämä mahdollistaa tämä Ollin kertoman blokkiperiodisaation käytön. Sitten toki joukkuelajeissakin on tärkeää, että riittävästi pystytään yksilöimään sitä harjoittelua, harjoitustaustaa, lajianalyysin mukaisten kuntotestien valossa nähtyihin testituloksiin, voimasta, nopeudesta, kestävyydestä sekä sitten urheilijan elämäntilanteeseen. Ja jos ei ole mahdollista ihan tämmöiseen täysyksilöintiin, niin kuin aika monesti joukkueissa on se tilanne, että sekä resurssien puolesta on mahdollista, niin sillä päästään aika pitkälle, että jaetaan joukkuetta esimerkiksi 3–4 erilaisen pääkehityskohden ryhmää fyysisten ominaisuuksien mukaan, ja näin tehdään sitten muutamalle eri ryhmälle erilaiset fysiikkaharjoitteluohjelmat, niin tämä on todella paljon parempi vaihtoehto se, että kaikki treenaa samantyylisesti. Se voi pahimmillaan mennä tosi huonoksi harjoittelu, jos kaikki tekee samanlaista, vaikka peruskestävyys, niin sanotulla peruskestävyyslenkillä, mikä pitäisi olla peruskestävyyttä, niin voi olla, että yhdellä menee maksimikestävyysharjoitteluksi ja toisella ei edes ole tehot riittäviä siihen, että päästäisiin lähelle edes aerobista kynnystä. Sitten etenkin kovempi tasoisilla urheilijoilla niin blokkiperiodisaation käyttö on oikeastaan 2 pääsyystä tärkeää. Yksi syy on se, että kovatasoisella ominaisuuksien kehittäminen vaatii kohtuullisen suurta panostusta niihin ominaisuuksiin, mitä pyritään kehittämään. Jos pyritään kehittämään kaikkea yhtä aikaa, niin kokonaiskuormitus ylittää kehon palautumiskapasiteetin ja homma ei onnistu. Ja toinen syy on tämä, mistä Olli jo mainitsi, eli voimantuottonopeuden kehittyminen häiriintyy jo 2 kohtuullisesti kuormittavasta kestävyysharjoituksesta viikossa. Eli niillä voimantuottonopeutta kehittävillä blokeilla niin arkiliikunta plus kerran viikkoon tämmöinen yhdistetty peruskestävyys plus aerobinen tehoharjoittelu ylläpitämään kestävyysominaisuuksia ja keskittyminen siihen nopeusvoimaan, mutta sitten maksimivoimaa sekä maksimi- että perusvoimaharjoittelun kautta pystytään hyvin yhdistämään sitten siihen aerobiseen kestävyysharjoitteluun, eli semmoinen 2–3 kohtuullisesti kuormittavaa kestävyysharjoitusta viikossa, niin ei vielä haittaa maksimivoiman ja lihasmassan kasvua. Toki on sitten tämmöisellä yhdistetyllä voima- ja kestävyysharjoittelulla pystytään saavuttamaan hyvin tuo suurimmassa osassa pallolulajeja tarvittava 50–60 milliä per kilo per minuutti. Et sitten jalkapallon maailman huippu vaikka vaatii kyllä sitten sitä, että siellä on erikseen niitä kestävyysblokkia, millä voimantuotto on ylläpidossa ja pystytään tekemään useampia kovempia kestävyysharjoituksia viikossa. Se 70 milliä per kilo per minuutti on jo niin raju maksimaalisen hapenottokyvyn tarve. Seuraava, tässä olisi tämä varsinainen meidän noin 3 vartin webinaaripaketissa. Seuraavaksi me kerrotaan teille, että miten atletika pystyy auttamaan tulevaisuudessa palloilulajien valmentajia ja urheilijoita. Ja sitten vielä siellä lopuksi vastataan niihin teidän kysymyksiin. Ja kiitoksia, teiltä tuli paljon kysymyksiä. Ja tähän aikaraamiin valittiin Ollin kanssa sieltä 2 eniten toistunutta kysymystä. Eli tuosta junioreiden harjoittelusta kysyttiin tosi paljon. Ja sitten toisaalta sitten fysiikkaharjoittelun rytmittämisestä. Niin Olli kertoo ensiksi meille tuosta junioriharjoittelun puolesta ja
minä sitten vielä lopuksi tuosta ominaisuusharjoittelun rytmittämisestä. Ole hyvä, Olli. Kiitoksia. Joo, tätä oli kysytty aika monen otteeseen, minusta varmaan 10 otteeseen, että miten tämän webinaarin matskoja, miten ylipäätään niin nuoria voi lähteä fysiikkapuolella valmentaan. Ja mulla itsellä tällä hetkellä nuoremmat valmennettavat on tosiaan 14-15-ikäisiä, eli meillekin kyllä on semmoisia löytänyt onneksi itsensä valmennukseen. Mä haluan tässä ensin niin muutamat myytit vähän murtaa, mitä siellä edelleen liikkuu tuosta nuorten ja lasten ja nuorten, mihin se nyt vedetään se raja voimaharjoittelusta, mutta edelleen tuntuu, että tätä on monesti kysytty myös koulutustilanteissa, että onko se voimaharjoittelu liian aikaisessa vaiheessa haitallista fyysiselle kasvulle, niin eihän se ole. Se myytti on murrettu jo monta kertaa. Nuoret ei voisi kehittää voimaa, koska heillä ei erity testosteronia. Tämä ei ole myöskään totta. Se on tosi tommonen yhteen hormoniin rajattu tosi reduktionistinen ajattelu, että vain se testosteroni vaikuttaa siihen, että voidaanko me kehittää voimaa. Oikeasti siellä on paljon tehtävissä tuki- ja sidekudoksissa ja hermostossa ennen kuin tätä hormonaalista toimintaa sitten alkaa enempää tapahtua. Sitten nuoret olisivat herkempiä loukkaantumiselle, koska heidän kasvulevyt ei ole vielä muodostunut. Tämä monesti liittyy myös tuohon fyysiseen kasvuun, että nämä linkitetään toisiinsa ja että siellä sitten aiheutettaisiin jotain vaurioa, niin ei. Jos me lähdetään toteuttamaan sitä voimaharjoittelua oikealla tavalla, samalla tavalla oikein kuin aikuisillekin, eli progressiivisesti, ja jos ei ole koskaan käyty aikaisemmin salilla, niin aloitetaan maltilla, jätetään varoja, tehdään monipuolista. Ehkä vielä voi korostaa nuorilla sitä, että sen harjoittelun tulee olla tosi monipuolista, niin saadaan ne kaikki liikemallit, kaikki liikesuunnat kehitettyä, monipuolisesti tuki- ja sidekudoksia vietyä eteenpäin. Tuossa onkin lueteltu näitä positiivisia hyötyjä, mitä me voidaan saada lasten ja nuorten voimaharjoittelulla. Ja niitähän on just tämä, että luut ja tukisidekudokset vahvistuu, voimaharjoittelu kautta saadaan hermolihasjärjestelmän toimintaa kehitettyä ja sitä kautta voima- ja tehon tuottoa. Sitten ihan motoristen taitojen oppiminen, niin se saattaa olla jossain vaiheessa ihan tämä voimaharjoittelu mahdollistaa joidenkin tiettyjen haastavampien motoristen taitojen oppimista, koska ne saattaa vaatia myös sitten tiettyjä voimasuorituksia siellä se taidon sisällä. Voimaharjoittelun on todettu vähentämään loukkaantumisriskiä, koska tuolla näkyy jo, että suunnanmuutoksissa, plyometriassa varsinkin, juoksussakin niin tulee useita kertoja kehonpaino suuruisia voimia. Juoksussa olisi 4-5 kertaa, plyometrissä harjoittelussa, kovimmissa harjoittelussa mennään lähelle 10 kertaa kehonpaino, mitä ne voimat on. Niin kyllähän silloin, kun siellä on voimaa hallita se iskuvoima, niin se vähentää myös sitten loukkaantumisriskiä siinä suorituksessa. Sitten on muita ihan tämmöisiä psykososiaalisia hyötyjä, ja sitten on vielä se, mikä on havaittu, että kun nuorena tehdään sitä voimaharjoittelua, niin sitten todennäköisesti sitä tehdään myös myöhemmin aikuisina. Eli sanoisin, että tässä on enemmän voitettavaa kuin hävittävää, kunhan lähdetään toteuttamaan sitä niin kuin lähdettäisiin missä muussakin tapauksessa toteutetaan fiksusti, nousujohteisesti, monipuolisesti. Hyvällä tekniikalla Tuomas tuossa minulle totesi vielä, sekin on sitten, että mikä on se hyvä tekniikka. Siitä voi olla eri mielipiteitä, mutta siis semmoisella tekniikalla, että siellä ei ole selkeitä loukkaantumisen altistavia virheitä. Sitten tämä on hyvä muista ymmärtää, että kun monesti ajatellaan sitä, että sitähän voi sitten turvallisesti lähteä tekemään kehonpainolla nuorillista voimaharjoittelua, niin kehonpainoharjoittelu ei eroa sinällään. Sielläkin voidaan tehdä ihan kunnolla maksimivoimaa, jos me ollaan semmoisessa liikevariaatiossa, jota me jaksetaan tehdä 1-13. Jos me jaksetaan tehdä 1 leuka, niin silloin se on maksimivoimaharjoittelua, kun me tehdään se. Jos me jaksetaan käydä kerran jossain 1 jalan kyykyssä kehonpainolla, niin silloin se on maksimivoimaharjoittelua. Toki siitä puuttuu se, ymmärrän, että siinä ehkä ajatellaan sitä, että kun meillä ei ole sitten niskassa kuormaa, niin se on siinä mielessä voi olla turvallisempaa. Ja en sano, että ei voisi aloittaa voimaharjoittelua nuorilla kehonpainolla
ehdottomasti voi, mutta siinä on hyvä muistaa tämä jatkumo, että jos sielläkin tehdään vaan noita kestovoimatyylisiä kuntopiiriharjoitteita, niin silloin se maksimivoima ja nämä tässä oikealla luetellut elementit ei kehity, vaan ne noudattaa kyllä samoja fysiologisia lakeja kuin aikuisillakin. Eli siellä pitää olla riittävän suuri se haaste siinä kehonpainoharjoitteluvariaatiossa. Eli jos halutaan tehdä lihasmassaa, niin semmoinen variaatio, millä jaksetaan tehdä joku 8-15 toistoa, muutamia sarjoja, niin on hyvä, mistä lähtee liikkeelle. Yes. No, plyometristä harjoittelusta haluan sanoa sen verran vielä, ennen kuin päästään vielä Tuomaksen ääneen, että siinä monesti myös aliarvioidaan vähän sitä voiman suuruutta, mikä kohdistuu kehoon. Eli kovalla alustalla tehdyssä plyometriassa ne voimat voi tosiaan olla 6-10 kertaa kehonpaino riippuen harjoitteesta. Eli ei se ole mitään hellää harjoittelua, vaikka se tehdään kehonpainoa. Meidän kehonpaino on suuri kuorma, suhtautukaa niihinkin sillä että kunnioituksella niihin kehonpainolla tehtäviin plyometriaharjoitteisiin ja aloittakaa matalatehoisista hypyistä, vahvistakaa tukia, sidekudoksia ja luustoa ja edetkää sitten asteittain kovempiin harjoitteisiin. Tässäpä tämä pähkinänkuoressa. Päästään Tuomaksen seuraavaksi. No niin, mennään vielä lopuksi sitten tähän fysiikkaharjoittelun rytmittämiseen palloilulajeissa. Ja otetaan tuohon Olli jo aikaisemmin luennoimaan blokkiperiodisaatioon sitten tämmöistä karkean tason konkreettista esimerkkejä. Ehkä tyypillisin ryhmä kuitenkin palloilulajeissa on ne urheilijat, kellä off-seasonin aikana on hyväksi kehittää niin maksimivoimaa, nopeusvoimaa kuin kestävyyttä. Yhden blokin kesto voi lajista riippuen olla 1-2 kuukautta, niin kuin vaikka pesäpallossa ne voi olla parin kuukauden mittaisia ja jossain jääkiekon tyylisessä lajissa noin kuukauden mittaisia blokkeja. Ja silloin jos kaikkia pyritään kehittämään yhtä aikaa, niin ihan hyvä tapa lähteä harjoittamaan monesti on se, että ensimmäisellä kaudella keskitytään yhdistettyyn voima- ja kestävyysharjoitteluun. Nopeusvoima-ominaisuudet ovat ylläpidossa ja alkuun lähdetään hakemaan voimantuottoakin hieman enempi sieltä poikkipinta-alan kasvun kautta hieman suuremmilla määrillä ja hieman pienemmällä keski-intensiteetillä, mutta kuitenkin niin, että ne muutkin maksimivoimantuottoon vaikuttavat komponentit kuin poikkipinta-ala, eli se hermostollinen käskytyskyky ja tuki- ja sidekudosten voimanvälityskyky kehittyy tehokkaasti, eli ei tehdä mitään kovin pitkiä sarjoja, 4-8, 4-10 toiston sarjoja, ja mieluiten vielä tuommoiset pitemmät 6-10 toiston sarjat pilkotaan tämmöiseksi klustereiksi, eli siellä noin puolessa välissä sarjaa voidaan pitää joku 30-40 sekunnin välipalautus, jolloin sitten liikennenopeudet pysyy korkeampana ja tämmöinen perusvoimaharjoittelu säilyy mahdollisimman hyvin nopeusvoimaa palvelevana. Tämmöiseen perusvoimaharjoitteluun voidaan hyvin yhdistää 2-3 kehittävää kestävyysharjoitusta viikossa. Ja sitten kun kohtuullisen runsaalla määrällä tehdään tuommoista perusvoimaharjoittelua, niin se aiheuttaa kuitenkin aika paljon mikrovaurioita lihaksistoon, niin siihen on helpompi yhdistää tämmöistä matalatehosta peruskestävyysharjoittelua, mikä sitten aktivoi noita kestävyyskunnon kasvua, eli sydämen iskutilavuuden kasvua, hiussuunnituksen lisääntymiseen, lihasten aerobisten energiatehtäiden, mitokondrioiden KMR, entsyymiaktiivisuuden kasvuun, niin aktivoi näitä adaptaatioita enemmän sitten tuolta kalsiumriippuvaisten signalointireittien kautta, eli enempi painotus siellä peruskestävyydessä, toki jonkun verran voidaan siihen kylkeen jo tehdä aerobista tehoharjoittelua. Sitten toisella blogilla voidaan siirtyä sitten hieman pienempiin harjoitusmääriin maksimivoimaharjoittelussa, mutta nostaa sitä keski-intensiteettiä ja tuommoisia 1-15 sarjoja. Ja nyt kun treenataan pienemmillä volyymeilla, niin kertyy myös vähemmän mikrovaurioita lihaksiin ja tuki- ja sidekudoksiin siitä voimaharjoittelusta, niin pystytään sitten helpommin tekemään enemmän myös hermolihasjärjestelmän suorituskykyisyyttä vaativaa aerobista tehoharjoittelua maksimikestävyys- vauhtikestävyysalueilla. Edelleen kuitenkin kannattaa ainakin kerran viikkoa olla sillä se pitkä peruskestävyysharjoitus mukana. Ja
Pieniä eroja on, ei mennä kestävyysharjoittelun tarkkoihin adaptaatioihin niin tarkasti, miten eri tavoin hieman tiettyihin järjestelmiin, esimerkiksi vaikka sitruunahappokerron entsyymitoiminta tehostuu vähän enemmän tuollaisella aerobisella tehoharjoittelulla kuin mitä peruskestävyysharjoittelulla, mutta niin kuin käytännössä katsoen kahta pääreittiä, että kun tuo peruskestävyysharjoittelu aktivoi sieltä niitä kalsiumriippuvaisia signalointeja, niin sitten tuo maksimikestävyysharjoittelu enemmän sitten sieltä kovaan energian kulutukseen liittyvää tämmöistä AMPK-signalointia. Edelleen kun sitä kestävyyttä tulee kehittävänä, niin varsinkaan voimantuottonopeutta on turha yrittää kehittää, mutta muistetaan, että siihen nopeusvoimaan vaikuttaa myös maksimivoimareservi ja kimmoisuus, ja näillä blokki 1 ja blokki 2 pystytään kuitenkin jo matalatehoisilla ja keskitehoisilla plyometrisillä harjoitteilla niin vahvistamaan tuki- ja sidekudoksia ennen kaikkea määräprogression kautta ja ehkä blokkien välisellä keskitehoprogressiollakin, jos pääpaino siirtyy enemmän matalatehoisesta plyometristä keskitehoiseen plyometriaan. Ja tätä kautta kuitenkin niitä osaa nopeusvoimaan vaikuttavista komponenteista pystytään kehittämään. Sitten siellä ennen pelikautta on hyvä olla se jakso, milloin luodaan kuormitusfysiologisesti hyvä ympäristö sille voimantuottonopeuden kehittymiselle, milloin saadaan sitä lihassupistuskoneistoa ja lihassupistuskoneistoa säätelevää koneistoa vietyä semmoiseen suuntaan, että se lihaksen maksimaalinen supistumisnopeus kasvaa ja sitten saadaan liikehermoston toimintaa vietyä semmoiseen suuntaan, että se pystyy äärimmäisen suurilla impulssitiheyksillä 100-200 Hz sekunnissa ampumaan käskyä sinne lihaksi, että saadaan kaikki lihassoluryppäät nopeasti töihin ja tuottamaan mahdollisimman paljon voimaa huolimatta siitä, että liikennopeus on suurta. Toki läheskään niin suuria voimia ei pystytä tuottamaan kuin hitaammassa liikkeessä, jolloin on enemmän aikaa muodostua niitä yhtäaikaisia poikkisiltasyklejä sinne supistuvien proteiinien väliin. Kun nopeusvoimaharjoittelussa on pääpaino, niin pystytään kuitenkin siinä yhtä aikaa tekemään kohtuullisella määrällä maksimivoimaharjoittelua niin, että siitä ei ole haittaa tälle nopeusvoimaharjoittelulle. Mutta tosiaan kestävyysharjoittelun ylläpidossa ja monissa lajeissa riittää se, että siellä on se kohtuullinen arkiaktiivisuus, joku 5000–8000, maksimissaan 10 000 askelta päivässä. Ja sitten on kerran viikkoon tämmöinen yhdistetty aerobinen tehoharjoittelu plus peruskestävyysharjoite, eli esimerkiksi alkuverkko ja lyhyt aerobisen tehoalueen osio ja sitten pidempi peruskestävyysharjoitus siihen päälle. Tässä lyhyessä webinaarissa en muista kehityskohderyhmistä käyn näin tarkasti läpi näitä, esittelen vain otsikkotasolla, mutta sitten meillä on myös urheilijoita, kellä esimerkiksi kestävyysominaisuudet on jo lajin riittävällä tasolla, vaikka jääkiekkoilijalla maksimihapeenottokyky 60 milliä per kilo per minuutti, anaerobinen kynnys 80%, aerobinen kynnys 70% maksimihapeenottokyvystä, niin silloin voidaan se koko off-season pitää vaan kestävyyttä yllä ja keskittyä sitten näiden voimantuotto-ominaisuuksien kehittämiseen. Sitten taas on myös sellaisia urheilijoita, kellä jo maksimivoimaa on lajiin riittävästi, nousee 2,2 kertaa kehonpaino syväkyykystä ja 1,2 kertaa kehonpaino yhden jalan lantionnostosta ja niin edelleen, mutta sitten kestävyydessä on kehityskohteita nopeuden lisäksi, niin silloin voidaan periodisoida tähän tyyliin, milloin ensiksi keskitytään niiden kestävyysominaisuuksien kehittämiseen, voimantuotto-ominaisuuksia ylläpitäen ja sitten nopeusvoima-ominaisuuksien kestävyyttä ylläpitäen. Sitten vielä on niitä urheilijoita, mitä jos on tehty oikein laadukkaasti junnuvuosista asti fysiikkaharjoittelu, niin oikeastaan aikuisurheiluvaihe voisi aika pitkälti olla tätä, että siellä on lajiin riittävä kestävyyskapasiteetti ja riittävät maksimivoima-ominaisuudet, ja silloin off-seasonit voidaan enemmän ylläpitää kestävyyttä ja maksimivoimaa ja keskittyä sitten nopeusvoiman eri alalajien kehittämiseen yleisvoiman lajivoiman jatkumolla edeten kesän aikana, tai ei se välttämättä kesä ole, kun riippuu pallolista, mihin aikaan se fysiikkaharjoittelukausi, mutta etenemällä off-seasonin aikana koko ajan sitten kohti liikemalleiltaan, lihastyötavoiltaan, voimantuottoajoiltaan, nivelkulmiltaan kohti lajinomaisempaa harjoittelua. Ja Tutko Ollikin vielä tähän loppuun, niin oikein lämmin kiitos
kaikille osallistuneille. Mukava oli päästä teille tässä reippaan tunnin verran turisemaan pallolulajien ja fysiikkaharjoittelusta. Ja tosiaan laitetaan Ollen kanssa tuossa samaan tien, kun lopetellaan webinaaria, niin tulemaan diat teille sähköpostilla. Ja tästä tulee tallenne, mutta sen tallentumiseen kestää jonkun verran aikaa. Toivotaan, että meillä tekniikka pelaa. Ensimmäistä kertaa ollaan tämmöistä tallennetta tekemässä, mutta jos se suinkin niin kuin uskotaan, että saadaan purkkiin, niin lähetämme sen teille sitten myöhemmin. Kiitokset kaikille osallistujille. Siellä tuleekin chatissa mukavasti kiitoksia. Siinä oli tullut pari hyvää kysymystä myös chattiin. Valitettavasti meillä ei nyt niitä aikaa käydä läpi. Mutta tosiaan, niin jos asiat oikeasti kiinnostaa, niin tulkaa siihen pidempään koulutukseen. Niin siellä ehditään sitten vastailemaan vähän spesifimpiinkin kysymyksiin. Yes. Sitten jos yksilötasolla on jotakin, että tarvitsee isompaa konsultaatiota, niin sitten ehdottomasti sinne liikuntabiologin vastaanottoon, missä ehtii sitten useamman tunnin ajaksi perehtyä yksittäisen valmennettavien tai jopa yksittäisen urheilijan harjoitteluun. Sitten. Yes. Me päätetään tähän. Kaikille hyvät sunnuntai jatkot sinne eri puolille Suomea. Joo, hyvää kevään jatkoa. Se on moro.